Ой. Ой. Just sopivasti ottaa tuosta varpasta kiinni. Niin. Terävät naskalit. Niin. Ja sitä piti maistaa. Ja. Muru, minnekä sä livahit? Missä sä oot? No siellä. Ja mitä? Se meni, niin, no. Se meni takaisin sinne. Tuli pois ja meni takaisin. Se näytät ihan pehmolelulta, kun sä istut siellä. Ei se pitsi, ei ole sitä varten. Pitää ne viedä koko laatikko pois tuosta. Ja varpaiden kippu. No mitä poju? Mitä poju? Mitä poju? Ja mitä muru? Mitä muru? Ootko sä muru? Ihan niin kuin olisin syöttänyt jauhelihaa kädestä, kun ei ole parin tuntia ollut jauhelihaa, niin kaikki neljän on olemassa.
No ja poju, sit vähän pureekki peukaloon. No niin, nyt on käsin nuoltu. Hyvä, hyvä. No, Miina. Sieltähän se tultu. Oi. Elää viitti. Noin kovasti. Ja siinä on toinen. Oi. Kyllä niin terävät hampaat noilla, että. Niin. Muru selätti. Siellä pahna pienimmäinen juttelee ja leikkii itsekseen. Sinä pikkunen koko ajan. Niin. Tassulla kiinni. Kenties poju tuli puremaan varpaita. Ne on minun kroksit. Oi, ja ne on minun varpaat. Kuulepas nyt pikkunen. Kuulepas nyt pikkunen. Saalis. Tuonne laatikkoon tuota köyttä. No mitä muru? Tännekö sinä haluat syli? No sinne sitten. No voimautonta, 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 voimautonta. No, no. Sä syöt.
meidän lattialle. No en minä nyt sinua ota enää syliin. Mokoma pikku riiviä. Muru, hyppänä. No siehän haluat tänne syliin, niin.